Terve vaan, se on tosiaan Suomi Playsta ja tänään me tehdään tämmönen, tai oikeastaan minä teen tämmöisen erilaisen videon, siis meillä on tuolla Rasmus takana. Päiviä! Mutta me kuvataan storytimen. Ja tästä tulee sitten toinen jakso melkein heti perään, kun Rasmus kertoo storytimen. Ne tulee sitten erillisenä videon YouTubeen. Niin, ne erillisenä videon YouTubeen. Niin eli tänään mä ajattelin kertoa siitä, kun siis mä latasin Pokemon Go, että mitäs mulle kävi sitten, kun mä kävin tuolla kadulla. Eli tosiaan päivä lähti siitä, että mä heräsin aamulla, kello oli ehkä joku 10:30 ja mä sitten päätin ladata Pokemon Go. No, mä menin sitä äitin kanssa koiran ulos, kävelin ehkä joku 3 kilsaa. Mä en vielä ymmärtänyt pelistä mitään. Ja mä halusin sitten kävellä sinä päivänä tosi paljon, halusin pelata sitä ja vaikka mä en ymmärtänyt siitä mitään, niin se oli tosi kiva pelata. Ja mun päätarkoitus oli se, että mä kävelin Pokemoneja. Mä kävelin rantakadulla, siis me tosiaan, kun ollaan täällä Espanjassa, niin täällä on rantakatu, niin mä kävelin rantakadulla edestakaisin ja sitten menin semmoselle niin sanotulle... No niin, eli joo, mä olin ladannut Pokemon Go. Ja mä kävelin rantakadulla. Ja me laitetaan tähän videon loppuun kuva rantakadusta, siis kun mä asun Espanjassa, niin täällä on ranteista sellainen katu, niin kävelin siellä sitten joitakin kilometrejä. Niin siellä mä kävelin joitakin kilometrejä ja sitten meillä menee juna yhdessä kohdassa, siis täällä on tosiaan vain yksi junaraide. Ja mä sit kävelin, siinä on semmonen katu ja täällä on vähän niinku, no te tiedätte, Helsingissä toi kauppatori. Kauppatori. Tuliko mä R jotenkin? No ihan sama. Kauppatori. Niin meillä on, sen nimi on, tämän meidän paikan nimi on semmonen kuin Feria-alue. Ja Feria on niinku markkina, tai ei markkina, vaan semmonen niinku juhla espanjaksi. Ja siellä pidetään kaikki niinku tämän kaupungin juhlat ja siellä on kaikkia laitteita, aina jos on juhlia ja näin. Niin mä kävelin sit siinä vieressä ja täällä espanjalaiset lapset on aika rasistisia meitä suomalaisia kohtaan, niin ne oli ehkä 15-vuotiaita ja niitä oli 6, pari pyörällä ja muut käveli. Mä sit siinä pelasin Pokemon Gota ja sitten niinku alkoi vähän niinku ympäröimään mua ja huutelee mulle. Mä aloin jatkamaan Pokemon Go pelaamista, mutta sitten kun ne alkoi lähentelemään mua niin paljon, että mä niinku laitoin sen puhelimen pois. Mä laitoin sen, pidin saman kädessä ja laitoin taskuun ja sitten pidin kättä sieltä taskuun. Yhtäkkiä ne pojat lähti menee vähän kovempaa. Mä olin vähän silleen, että mitä ihmettä. Sitten mä katsoin taakse ja mä katsoin, niitä ei tule enää. Sieltä tulee ehkä semmonen 17-18-vuotias mies. Tai no, poika ihan sama mikä onkaan. Se pitää käsiä sen selän takana, tietysti se silleen niinku näin kävelee siinä ja se menee mun ohi. Silloin aivan valtavan kokoinen puu sille ja yhtäkkiä se kaivaa sen esille. Mä olin silleen, ei sä et oikeesti tuu mua sillä lähelle. Niin se alkoi huutelee niille espanjalaisille pojille. Se lähti juokseen niiden perään. Mä olin aivan paniikissa. Mä jäin paikoille, mä soitin äitille, mä aloin tyli, en nyt ihan itkemään, mutta siis mä aloin paniikissa, mä vaan tyli huusin, mä en saanut selvää suomen kieltä suusta. Ja sitten mä menin jonnekin suomalaiseen, kun täällä on aika paljon suomalaisia ravintoloita ja kauppoja ja tällä, niin mä menin suomalaiseen kirjakauppaan. Mä olin ihan paniikissa siellä. Mä meinasin pyöritä, kun mä hengitin niin kovaa. Ja sit mä näin sen vielä myöhemmin siinä päivänä, sen äiti tuli siis hakemaan mut kyllä autolla. Me nähtiin se vielä sit kun mä olin autolla, niin me nähtiin se vielä, että sillä oli silloinkin se puukko. Ja niinku oikeesti se oli niin pelottavaa, kun yleensä niinku, mä saan vähän pelätä ton tyyppisiä ihmisiä. Ja sit kun mulla ei yleensä käynyt ja mä oon aina silleen, miten ihmeessä tulee ollut ja miksi mulle ei oo käynyt näin ja miksi muille tapahtuu niin paljon autoja, miksi mulle ei, niin toi oli mulle oikeesti tosi pysäyttävä tilanne silleen, että mä tein, että joo, me ollaan Espanjassa ja kaikki sanoo, että on vaarallista, ei täällä kyllä oo. Mutta kyllä tää sitten ihan oikeesti on, että vaikka toi olisi voinut tapahtua ihan missä vaan, niin joo, mut muistakaa tekin oikeesti olla varovaisia, koska niin, no mistä mä olisin voinut tietää, että haluat sä tappaa mut sille vai ne pojat. Ja alushan se puhuu mullekin jotain, mä en vaan jotain se selitteli espanjaksi, mutta kun en hirveästi ymmärtänyt. Niin joo, semmonen storytime. Eli tästä tää storytime sitten oli. Siis tää ei ollut hirveän mukava, se tapahtui, olisiko ollut 14. tai 13. päivä elokuuta ja joo, se oli aika pysäyttävä tilanne mulle sillä, että ei mulla niinku ikinä ennen oo tullut mitään niinku noin semmoista aggressiivista lähelle. Mut hei, kiitos kun katsoitte videon. Se oli Suomi Plays täällä. Moro!